Minä olen Jussi Hämäläinen, 29-vuotias siltasuunnittelija, projektipäällikkö Kuopiosta. Minun arkeen kuuluu ihan perhe-elämä on hyvin keskiössä, eli 3 lasta on. Ja sitten vielä omakotitaloja ollaan rakenneltu tuohon, niin sitä tulee puuhasteltua paljon kesää odotellessa, että pääsee terassin loppuun tekemään. Minä olen ollut Destialla kohta 6 vuotta. Tekulla luin rakennetekniikkaa ja sitten ihan tuli eräältä opettajalta niin sähköpostiin tämmöinen työpaikkailmoitus. Siitä se sitten lähti. Sinällään mikä siltasuunnittelussa on, niin nämä on kyllä semmoisia uniikki rakenteita. Että kyllä se niinku heti kun töihin pääsi, niin se tuntui siltä, että tässä on jotain semmoista. Työpäivään kuuluu aika lailla laajasta laitaa, eli sähköpostia tulee, puheluita tulee. Mutta sitten kun pääsee keskittymään siihen itse työhön, niin kyllä se on siinä näyttöpäätteellä, että tehdään niitä suunnitelmia ja laitetaan niitä siihen kuntoon, että niillä rakentamaankin pystyy jotain. Kyllä se omassa työssä on parasta se mielenkiintoisuus, että on niitä hommia, mitä ei ole Suomessakaan tehty välttämättä kertaa ja kehitetään niin kuin alaa. Hyvällä porukalla tekeminen on se, mikä antaa. Että meillä on tosi hyvä tiimi ja sillä saadaan aikaiseksi paljon. Kyllä minä sanoisin, että destialainen toimintatapa on ihan mitä tämä strategia sanoo, että rehdisti, rohkeasti ja ammattitaidolla, niin kyllä minä voin itse samaistua siihen. Ja ajatustapa on hyvin samanlainen, menee Helsinkiin tai menee Lappiin jonnekin Rovaniemelle tai Sallaan, niin